Saro 34 täällä taas. Eli Saro 34. Ja nyt mä näytän. Kun viime jakso meni niin mönkään, niin mä näytän mitä mun muistaakseni tuli joulukalentereista. Niinku, mä avasin kaikki vipitkin. Ja mä sain tollasia juttui. Ja mä sain siis mä sain ton takaan, mä sain noin sarvet, tuon lautasen, toin ranssin, ikkunan. Sitten mä sain tuon päähineen. Sitten mä sain vähän muutakin. Esim. Tuon paidan, teepaidan siis. Ja vähän muutakin. Ne oli ne, mitkä mä muistan saaneeni. Nyt on aika mennä hankkimaan lemmikki. Aika hankkia lemmikki itselleni. Tässä olisi niinku tää lemmikki. Täällä on bonieita. Tossa olisi niinku 20 tommonen bonie. Kolmekymppiä tuommoinen bonie. Juu. Minä haluaisin jonkun noista kahdesta. Tai sitten tämän tässä. Tämän. Hetkonen, mä saisin tänne. Voi vitsi. Ehkä saan. Nyt oikeesti. Kokeillaan bonielta ostamaan. Tää jäkkäs taas. Vai onko tää niin hias? Ei oo niin. Ei jäkännyt. Tää oli vaan hias. Sitten toinen, mitä minä oon harkinnut, on tuo lohikäärme. Mut munhan tyyppi on poika. Niin mä ehkä hankin lohikäärmeen. Juu. Ei hankita vielä lemmikkiä, hankitaan ensi jaksossa lemmikki. Joo, tämmöstä täällä. Ja täällä on siis tämä. Nyt kun mä oon vippi, niin mä pääsen VIP-paikkoihin. Ja siis mähän oon omassa huoneessa, joten on vähän outoa. Koska mun ovi paukkaa koko ajan. Toivottavasti tänne tulee edes jotain tyyppejä. Mä en halua olla ainoa vippi, joka tulee tänne. Okei. Mä en jää ottaa siitä selvää. Eli siis
mä rupean nyt jatkaa mun jouluviettoa, joten nähdään. Moi moi!